Morjesta porukka! Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt lähdetään tekemään uutta työvideota. Työvideota ei ainakaan pitkään aikaa ainakaan mun mielestä tullut, että nyt on ollut pientä taukoa näiden junavideoiden kanssa. Ja nyt lähdetään ajaa traktori tonne Enon luokse. Siellä on joku työhomma. Saatte nähdä sitten, niin sinne pitäisi sitten tätä traktoria käydä sitten siirtämässä. Ja joo, mä sain tällaiset uudet tällaisen hienon paidan Kirpputorilta sain Kirpputorilta sain sitten tän paidan, niin ottaako kiinni? Tonne se ottaa kiinni, mutta ei paljon. Niin niin sinne sitten niin sain ton uuden paidan, niin ihan kiva kun saatiin tällainen uusi paita, niin nyt ei ainakaan tälleen kesäsin, niin kun on kuuma, niin ettei tarvitse käyttää sitten takkia sitten siinä, kun ei tarvitse takkia tai sitten tällaista sivistynyttä takkia nyt ruveta käyttelemään. Mut joo, kahta jatketaan videolla, kun saadaan traktori käyntiin. Tai siis, no joo, mä teen silleen, että otetaan kaasu päälle. Noin. Kaasu on aivan päällä. Ja sitten otetaan täältä pakkosyöttö päälle. Tuossa noin naksahti. Sitten käynnistetään traktoria. Ette valitettavasti nyt saa nähdä käynnistystä, koska no ei oo kamerat nyt mukana. Muuta olisi sitä voinut, mutta jatketaan kohta videon parissa. No niin! Nyt saatiin traktori käyntiin ja otetaan toi ovi kiinni. Joo. Meidän. Me otetaan. Joo. Joo. Väli kun tää ovi ei halua mennä joskus kiinni, niin on kyllä hieno vehjä. On kyllä. Antaa vähän lämmitä koneen, niin, tai siis moottorin, niin kun ei käytetty pitkää aikaa. Viimeksi tätä traktoria käytettiin, oliko 2 viikkoa sitten. En nyt tarkalleen muista, mutta jotain tällaista nyt tuli käyttöä tällä traktorilla ja joo. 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 Eiköhän lähdetä ottaa kytkin pohjaa, käsijarru pois ja pakkia päälle ja mä ajan tää traktori silloin pari viikkoa sitten aika kivu, että ei niinku paljon helposti päässyt pois ja pappa on tuolla. Tehdään tää kuvaaminen tulee toimimaan ja ei kun tätä vielä pakkia päälle. Noin. On tää kyllä vaikeeta yhdellä kädellä tehdä kaikki hommat. Siitähän oppii. Joo! On kyllä vaikeeta.
Joo, nyt saavuttiin työmaalle. Joo, eli meillä siis on tällainen homma tuolla, että sellainen homma, että me mitään ajan mun eno niin siis osti sen traktorin kupotannut Tehdään me peruuttaa tonne. Joo. Nähtävästi pitää. Nyt saa nähdä, kuinka tässä tulee onnistumaan. Niin kun siis yhdellä kädellä kaasua pienemmälle, niin menee rauhallisemmin. Ei oo niin hätäisiä nää liikkeetkään. Saapi nähdä, kuinka tää nyt onnistuu. Kun mä itse peruutin tän, niin se onnistuu ihan tosi hyvin. Erittäin hyvin onnistu. Ei, tällä kertaa ei kyllä onnistu. Näytäkään tää. Tää oikeesti. Saapi nähdä, miten tää onnistuu. Varmaan ehkä pikkusen joutuu ottaa eteenpäin ja... Ihan pikkusen. Joo. Sitten vai pakkiin. Kyllä tää menee jo pikkusen. Jatketaan kohta. No niin, nyt saatiin perävaunu kiinni ja nyt saatiin peräkärry kiinni ja sitten otetaan kakkonen silmään ja ovi on auki, mutta ei se haittaa. Eikä se ole kiinni vittu. Ei se ole sijoittaa mitenkään kiinni. Nyt meni kolmonen päällä. Pakkia. Ei hemmetti. Nyt se johtaja menee tonne. Mä en yhtään tiedä mihin helikoptiin. Mihin kipputtiin. Mä peruutan. Varmasti peruutan johonkin todellakin tyhmään paikkaan tietysti. Vettä on tullut aivan järkyttävästi. Okay. No niin, sitten ottaa pois kärryä ja siirretään mennään ottaa pois kärryä.
Ei ku. Joo. Joo. Kello on nyt 19. Eikö tuolla on rikka, joo. Rikka on otettava ensimmäisenä pois. Noin. Ja aina välillä jää kiinni sormeen. Sitten varata, ettei jalka jää tonne väliin. Sitten tekee kyllä kipeätä. Siellä se venyy. Se tippuu automaattisesti kyllä. Niin kuin näkyykin. Näin se helposti menetään. Sitten yritetään johonkin, vaikka nyt tohon, niin tonne jonnekin, niin ei se nyt mitään väliä periaatteessa ole, että miten päin sen tekee. Noin. Sitten lasketaan tätä nostolaitetta. Käydä kysymässä nopea juttu papalta. No niin, ja kävin tässä kysymässä papalta, että miten pitää ajaa, niin etuperin, aina näkee. Oi sammari. Sitten tää niin, että otetaan kasjarru pois. Noin. Sitten lasketaan toi, että toi. Ei kun joo. Inputti. Unohtu tehdä sellainen homma, että täällä on tämä. Lasketaan sitä pikkuinen tätä nostolaitetta. Noin. Eiku, meneekö sinne mukaan näin? Ei sammari. Joo, katsotaan kohta. No niin, sinne menee kunnon kaveri ajamaan vaikka siis mä voisinkin periaatteessa ajaa, mutta tää on kuitenkin niin vaikeeta ajaa tän kanssa. Niin. Mut joo, tänne siis pitää tehdä tällainen traktorin tällainen hommeli. Traktorin tällainen kiva tällainen suoja. Täällä on tehty hommia aika paljonkin. Ja mikäs tää? Tällainen hieno paperi. Ja nyt se piti olla nyt jossain tuolla niin. Täällä on näitä peltejä. Käydäs katsomassa. Siellä on. Katsotaan kuinka hyvin osaa. Kyllä mä osaan, että aika hyvin osaa. Yritetään samalla ohjata. Se on aika lailla hyvä siinä, että jos ottaa pikkusin taaksepäin, niin Tätä meidän nostettiin.
Joo. Niin hyvästä tuo jalka. Kokeillaan tuohon. Joo. Hyvä kai nyt yhtään mitään. Vedä taaksepäin. Pikkusen. No niin. Tämmönen paskamaa. Paskamaa. No siinä on yksi tikku. Siinä. No joo. Joo. Tällainen olisi myytävänä. Tulkaa ostamaan jos haluatte. Ei nyt oikeesti. Ei nyt oikeesti oo myytävänä. Vois olla. Jos et täyttää. Häh? Mä nostan niin Reikää? Tänään tästä tähän reikään. Jaa. Mä nostan nyt. Laita tää. Tästä työnnät tämä. Kiloa kuin mikä. Tuli taas pois. Rappa uudestaan. Tule. Minkälainen paikka tää on? Ai. Tuolta päästä, tuolta. Siellä. Oota. Kaiken näköisiä paskamaita nyt on. Voi jumalauta. Täällä yritetään kaikenlaista. Kaiken vitun näköisiä paskamaita. Ei hyvänä aina. No joo. Meni kaikki. Joo.
Joo. Oli kyllä aivan tosi tyhmää tällainen. Ja oikeastaan todella vaikeetakin. Onneksi meillä on aina leka mukana, niin hyvät leka on aina mukana, niin helpottaa aina työn arkea. Huolettavasti. Mulla kyllä... Katsotaan miten lähtee. En mä kyllä ite oo sitä ite saanut kyllä millään pois. Hyvä, tyhjää. Tyhjää, lyö. Kyllä se Valmetti jaksaa. Oi voi vittu. Ei. Se otti tohon kiinni. Ei ota se on. Saanko siihen? Oota. Ei näin. Oisko täällä pahas ollut ottaa kuvaa kyllä? Vieläkin. Niin, vaan lähetä vähän. Joo. Joo, joo. Ei saatana. Ei jaa. Joo, toi yksi lankku otti kiinni tohon renkaaseen, niin no nyt sammuu traktorikin kokonaan. Ei oo tarpeeksi voimaa tai niinku... Mutta kyllä... Otte kyllä aika paljonkin. Nyt on suurin ongelma, että ottaako se kiinni. Ja suurin pelko on siinä, että ne ottaa noihin kaivoihin kiinni. Se on se isoin pelko. Ehkä. Tänne toiselle puolelle kattoo. Vie vaan! Hyvä kyllä tarkkaa työtä hän tekee kyllä. On se kyllä Valmetti kyllä aika hyvä kaveri kyllä. Kyllä ei me jätämme sen siihen. Joo. Johtaja on vielä. Ei näe. Joo. Ihan kivan näköiset. Ihan kivan näköiset sitten nää tuli tästä. Nää jäljet tuli niin näistä niin. Tää vähän peittää, ettei kokonaan nyt oo nää tällaista sontaa. Ei oo tässä pelkkää sontaa.
Joo, huomenna olisi perjantai. Joo. Pitääkö me perustaa tuo kärry tuohon takaan? Tarviiks sitä? Häh? Tarviiks sitä siirtää?